Tämä laulu on semmoinen, joka sopii varmaan teidän tuuliaiheeseen. Anna tuulien tulla. Anna tuulien tulla, anna juosta jalkojen, vaikka sataisi vettä ja lunta, niin kengät kestää sen. Anna tuulien tulla, anna paista auringon, sillä Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Kun usko hauras heräsi henki, kun toivo tulvi sydämiin, niin tuuli tarttui kulkijan kenkiin, kaikki portit aukaistiin. Ja kuinka soivat laulumme silloin, kun meidät vietiin äärien maan. Vain luoja tietää missä ja milloin, kerran kengät riisutaan. Anna tuulien tulla, anna juosta jalkojen, vaikka sataisi vettä ja lunta. Kengät kestää sen. Anna tuulien tulla, anna paista auringon, sillä Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Kun meitä katson, arpia huomaan, polku piirsi on aika tulla kaivolle juomaan, majatalon lepäämään. Ja jos on kengät kuluneet sulta, jos uskon huomaat hiipuneen, on lähemmäksi mentävä tulta, sydän syttyy uudelleen. Juosta jalkojen, vaikka sataisi vettä ja lunta, niin kengät kestää sen. Anna tuulien tulla, anna paista auringon, sillä Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Mulla tämä korona alkoi 12. päivä maaliskuuta. Oltiin Exitin kiertueelle lähdössä perjantaina ja torstaina tuli soitto, että ei tarvitse pakata, että tämä on peruutettu. Ja sitten keväällä jonnekin tuonne heinäkuulle peruutettiin käytännössä kaikki. Jotain striimijuttuja tuli ja sittenhän se helpotti meillä kaikilla ja nyt alkusyksystä tässä on jonkun verran menty, mutta nyt ollaan tässä tilanteessa. Kun tämä vuosi alkoi pikkasen ennen koronaa, niin semmoinen ensimmäinen iso juttu mun elämässä oli isän 90-vuotispäivät. Iloiset juhlat 70 sukulaista. Ja isä kertoi nuoruudesta, lapsuudesta. Ja äiti toki oli mukana 87. Siellä ne kulkaa Oulunsalossa siinä omassa kolmiossaan asuvat. Isä 90, äiti 87, niin kuin nuori pari konsana. Äiti totesi, että hänellä on pikkusen muistin kanssa alkaa olla ongelmaa, mutta hän totesi, että isä on minun muistini ja minä olen hänen silmänsä. Ja sillä lailla se menee. Äitin kanssa juteltiin siellä pöydän ääressä ja kyllä se kummasti osaa loihtia kaikki herkut niin kuin ennenkin. Sitten se toi jostakin sieltä semmoisen taulu, jossa oli semmoinen niin kuin piirros semmoista parrakkaasta kaverista ja se sanoi, tässä on sinun iso isän isä. Hän oli pelimanni, soitti tansseissa,
kova haitarimies. Sitten tuli hengelliseen herätykseen ja haitari lensi lepikko, koska siihen aikaan se tämmöiset haitari ei oikein sopinut ristitylle miehelle. Harmi sinänsä. Ja sen mä muistan, kun äiti jossain kohtaa sanoi, että tiedätkö muuten Pekka, että mikä oli sinun isoäitisi viimeiset sanat? Joo Jeesus, mennään yhdessä. Ja sitten hän lähti. Ja jotenkin, tiedättekö, ja sen jälkeen tulee sitten korona, jolloin ei saa oikein pitää näihin vanhoihin yhteyttä, ainakaan ei saa käydä katsomassa. 2 viikkoa eteenpäin niistä synttäreistä, ja sekin oli vielä ennen koronaa, tyttäreni sai pojan, minusta tuli pappa. Aatelkaas, niin kuin 2 viikon jakso, jolloin niin kuin elämän ääret jotenkin tuli vastaan. Ja tietenkään korona tuli, eihän sitä saanut käydä katsomassa. Että kyllä se oli monella lailla aika vaikeaa ja opettavaista aikaa. Mutta tämä seuraava laulu tuli mulle aika jotenkin niin kuin merkillisen tärkeäksi. Mä tajusin, että ennen meitä on uskottu, toivottu, rakastettu, itketty ja niin tehdään meidän jälkeenkin. Minä en ole ensimmäinen. Minä en ole ensimmäinen, joka ihmisen polkua käy. Ja kun jälkeeni ei enää hiekassa näy, toiset tallaajat löytävät sen. Uuden tarinan kirjoittain. Minä en ole ensimmäinen, joka sävelen sielunsa sai. Tänä lauluni soi, mutta huomenna kai lapsen lapset jo soittavat sen. Kansanaurun ja kyyneleiden. Nyt me uskomme, toivomme, rakastamme, vaikka pisara meressä kaikki on sen. Sukupolvien ketjussa paikkamme on pieni ja vaatimaton. Vaikka nimi ei jäisikään historiaan, vaikka kivet vain muistavat mulla sama, me kuulumme Jumalan suunnitelmiin, taivaan kansalaisiin. Minä en ole ensimmäinen, joka kaipauksen lähteestä juo. Tämä ihmisen, ikävä ihmisen luo, on kuin alkua ikuisuuden. Minä juon, vaikka ymmärrän en. Minä en ole ensimmäinen, jonka talossa murheita on. Mutta joskus, kun tuska on loppumaton, ilo kolkuttaa ovelle sen. Tule vieraaksi yllättäen. Nyt me uskomme, toivomme, rakastamme, vaikka pisara on meressä, kaikki on sen. Sukupolvien ketjussa paikkamme on pieni ja vaatimaton. Vaikka nimi ei jäisikään historiaan, vaikka kivet vain muistavat mulla samaa, me kuulumme Jumalan suunnitelmiin, taivaan kansalaisiin. Minä en ole ensimmäinen, joka taakkansa ristille vie. Sieltä aukeaa ainoa elämäntie, polku levon ja lohdutuksen.
Kyllä siinä alussa oli vähän semmoinen tuntu, että voi hyvänen aika, että mitä tässä tulee. Ja pelkästään talous, kun työt loppuu. Ja no, kun ei sitten muuta keksinyt, niin minä rupesin tekemään pihatöitä. Meillä on semmoinen 70 metriä pitkä tuija-aita. Ja nyt mielessäni näette semmoisia pieniä, kauniita, tontun näköisiä puskia siinä rivissä. On ne varmaan ollut joskus tontun näköisiä 40 vuotta sitten, mutta aivan mahdottomia korkeita puita kasvanut niistä. Sitä ei kukaan hoitanut. Mekin ostettiin se silloin parikymmentä vuotta sitten, oli silloin jo korkeita. Ja ne on saanut nyt rehottaa siinä. Ja osa niistä oli kuivunut pystyyn, osa oli osittain kaatunut tai kokonaan kaatunut välillä, ja niitä sitä aina sahailtiin lyhyemmäksi. Ja hirvittävä niin kuin pöheikkö kasvanut 70 metriä pitkä. Ja sitä kuivien oksien määrää, se oli ihan käsittämätön. Ja minä sitten lähdin metri kerralla, otin kamani ja lähdin tekemään sitä, ja se oli mulle sitä terapiaa. Mutta siinä samalla mä kävin aikamoista semmoista niin kuin kädenvääntöä Jumalan kanssa, että onko tämä koko homma, niin kuin, onko tämä niin kuin hanskassa? Että miksi minäkin voisin näillä käsillä niin muuta tehdä, kun risu savottaa. Ja siinä sitten vähän äksyilin Jumalan kanssa. Jumala on silleen jännä, että se tulkitsee meidän äksyilytkin rukouksena. Nimittäin se vastasi mulle. Tiedättekö, yhtenä päivänä mulle tuli sähköposti Jumalalta. No, se tuli yhden ihmisen kautta. Mutta mä tiesin heti, kun mä luin sen lähdin lukemaan sitä, että keltä se oikeasti on. Se nimittäin aloitti tällä lailla, että terve. En oikein tiennyt, että lähettäisinkö tätä vai enkö lähettäisi. Mutta pakko tämä nyt oli pistää tulemaan. Ota tai jätä, pidä se mikä hyvä on. Jotenkin näin se kirjoitti. Ja sitten se aloitti. Minä näin semmoisen näyn, että Simojoki oli tekemässä risusavottaa. Siinä kohtaa mä tiesin, keltä tämä on. Jos joku kirjoittaa jostakin toisesta lopulta Suomeen, niin mistä se muka tietää? Mä näin, että Simojoki teki risusavottaa. Ja mä näin, että sillä oli huonot työkalut. Ja kaukaa jo näin sen, että se oli jotenkin kauhean turhautunut. Sitten mä kuulin äänen. Minä seison sinun takanasi ja näytän sinulle tien. Arvatkaa, luinko moneen kertaan. Siinä se oli. En mä enempää tarvinnut. Seuraavana päivänä innokas metsuri lähti taas risusavottaa tekemään. Mä tajusin, että hei, mitä mä tässä äksyilen. Kyllä Jumala tietää, mitä tekee. Ja ennen kaikkea, kyllä hän huolta pitää. Ja vaikka välillä näyttää, että hän ei siinä olekaan. Muistatteko sen profeetan siellä, oliko se Jesaja? Vai Eliako se oli? Ei se Jesaja ollut, vai Elia se taisi olla. Kun oli kaupunki oli piiritetty ja kaikki oli kauhuissa, että tämä kaatuu. Niin sitten Elia sanoi, että katsokaa. Ja Jumala avasi heidän silmänsä ja ympäröivät vuoret olivat tulisia vaunuja täynnä. Jotenkin tämä on hyvä muistaa tässä kristityn elämässä, että kaikki ei ole siinä, mikä näkyy. Mä otin tämmöisen laulun, mitä mä en ole itse koskaan niin kuin live-yleisö. Mä oon kuoron kanssa tätä esittänyt kerran tai kaksi. Ja jotenkin vähän niin kuin näihin ajatuksiin liittyen. Nostan voimme katseen vuoria kohti, avun sieltä saivat isätkin. Niin kuin jalo peura kiljuen kulkee, vastustaja kiertää maailmaa. Emme silti pelkää, kuningas itse meitä puolustaa. Juoskaa yli vuorten tulisit vaunut, juoskaa voiton piirit liittyy.
halki epätoivon pimeän laakson, yli epäuskon muurien. Meidän puolestamme Jumala taivaan itse taisteli. Eläsamme toivon todellisuutta, uskon silmin näemme täällä jo. Enkeleiden joukot sähkyvin miekoin piirittävät meitä, huomaatko? Enää emme pelkää, vapise emme, vaikkei oma voima riitäkään. Saamme käydä työhön, toivoa täynnä, saamme nostaa pään. Joskaan yli vuorten tuliset vaunat, joskaan voiton piirit liehuen, halki epätoivon pimeän laakson, yli epäuskon muurien. Joskaan yli vuorten tuliset vaunut, tulkaa torven soiden kaupunkiin. Soinut syttyy jälleen porttien päälle, riemu huuto kaikuu korkeuksiin. Meidän puolestamme Jumala taivaan itse taistelee. Kaikki ei mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin, mutta näin se tota, saitte kuitenkin selvän laulun ajatuksesta. Niin, kyllä, kyllä. Tota, mä haluan ottaa tähän semmoisen laulun, mikä varmaan on ajankohtainen myös tänä korona-aikana. Tämä on nimeltään Särkyneiden majatalo. Niitä tänä päivänä tässä maassa tarvitaan. Ei täällä asu sankareita, hävinneitä on niin monta, kerjäläisiä vain upuneita, jotka tullessa tuovat muistoja, riekaleita ihmiselämän. Ei täällä asu uljas kansa, ei ketään löydy tahdotonta. Monet unohtivat unelmansa kivikatuihin tämän kaupungin, jossa Juudas pettää ystävän. He etsivät tietä valoa maassa kyyneleiden, he saapuvat majataloon särkyneiden. Me tarvitsemme ystävyyttä, vailla yhtään vaatimusta. Me pelkäämme niin menneisyyttä, joka varjoinen aina uudelleen uhkaa uskon viedä huomiseen. Ikävöimme olkapäätä, ihmiskäden kosketusta. Vaikka olisikin sydän jäätä, lämpörakkauden sulattaa voisen tuoda kevään sielun kylmyyteen. He etsivät tietä valon maassa kyyneleiden, he saapuvat majataloon särkyneiden. Halki synkimmän yön pitää päällä, toivon kynttilää, ettei kukaan jää
yksin harrailemaan pimeyteen. Ei kauneimmassa temppelissä asu meidän Jumalamme, mutta siellä hän on aina missä joku rakastaa. Pelko katoaa, vettä janoinen saa juodakseen. He etsivät tietä valoon, maassa kyyneleiden. He saapuvat majatahoon, särkyneiden. He etsivät tietä valoon, maassa ikävöimme olkapäätä ihmiskäden kosketusta. Ja kun se nyt meiltä kielletään, niin mä luulen, että silloin se arvon tajuaa, että se on, toinen on siinä vieressä ja että se toinen koskettaa. Ja kaiken lisäksi Jumalakin haluaa koskettaa. Joku viisas sanoikin, että Jumala loi ihmisen sen takia, että olisi joku, jota rakastaa ja jota koskettaa. Mä haluan viedä teidät kahteen, nyt pois Suomesta hetkeksi, kahteen majataloon, särkyneiden majataloon. Ja ensimmäinen mä vien teidät Irakiin. Se oli pieni kristittyjen kylä, jossa mä sain käydä. Mä oon tasan yhden kerran käynyt Irakissa pari vuotta sitten. Sen Mosulin suuren sodan tai taistelun jälkeen. Ja Mosuliin mä en päässyt, ja me ei päästy, koska siellä oli niitä miinoja niin paljon. Mutta sinne Telskofin kylään meidät päästettiin. Se oli 20 kilometriä Mosulista pohjoiseen. Se oli pohjoisin paikka, mihin ISIS pääsi. Ja kun se oli kristittyjen kylää, niin ISIS ankarasti yritti vallata se. Mutta siellä yhtä ankarasti sitä puolusti Peshmerga, tiedätte, kurdien armeija. Kuukauden taisteltiin yhdestä pienestä kylästä, kunnes sitten ISIS ajettiin pois. Kun mentiin sinne, meitä oli vastassa pastori, isä Aram. Semmoinen 50 kieppeillä oleva hymyilevä pastori. Ja tiedättekö, hän vei meidät ekana. Sen keskellä kylää oli semmoinen yksi talo, joka oli vähän paremmin säilynyt. Siellä oli varmaan joka kolmas, neljäs talo oli romahtanut raunioiksi ja ne loput oli täynnä luodinreikiä. Hän vei meidät yhteen näistä taloista. Hän oli tehnyt siitä semmoisen kristillisen keskuksen. Hän oli pistänyt oven päälle semmoisen englanniksi semmoisen ison kyltin. Hope Center. Toivon keskus. Ja sitten hän kertoi innoissaan, muistan kun sen silmät oikein loisti ja mä ajattelin, että tämä kaveri on omalla paikallaan. Hän sanoi, että tänne saa tulla perheet sitten, pidetään perhepiiriin. Sitten naiset saa kokoontua niitä omia juttujaan ja sitten nuoret saa viettää aikaa täällä, lapset. Ja täällä me hoidetaan myös niitä tyttöjä, joita ISIS on kaltoin kohdellut. Ja mä tiedän, että hänkin olisi voinut lähteä. Moni vähän paremmassa tilanteessa oleva lähti pakoon ulkomaille. Ja kun sitä kysyttiin häneltä, hän vaan hymyili ja sanoi, että te tiedätte, minä olen katolinen pappi. Ei minulla ole muuta perhettä kuin tämä. Sitten se vei meidät kattoon kirkkoa. Kirkko oli poltettu, ISIS oli onnistunut kaataa ristin katolta ja kirkko oli poltettu, mutta se oli kivikirkko. Siinä oli pinnat uusittu sieltä sisältä, se oli jo melkein valmis sieltä sisältä. Oli siinä paljon vielä tekemistä, mutta ihmisille oli tärkeää, että se kirkko saadaan kuntoon. Se oli osa heidän identiteettiä. Ja sitten viimeisenä hän ylpeästi sanoi, että meillä on täällä jo leipomokin. Sitten me mentiin semmoinen kauhea röttelö, jossa oli seinät täynnä luodinreikiä. Sieltä, kuulkaa, tuli tuoreen leivän tuoksu.
Joka aamu sinne nousee 3-4 naista, jotka alkaa leipoa. Ja nuoret kundit odottaa mopojen kanssa siinä ulkopuolella odottaa. He ovat se logistiikka-osasto. Et sitten kun leipä on valmista, he lähtee viemään mopoilla sitten tilaajille. Näin hienosti se oli mietitty. Ja tiettykö, jotenkin mä tajusin. Siinä on meidän kristittyjen tehtävä. Olla toivon ihmisiä, rakentaa toivon keskuksia, toivon tupia, toivon taloja. Se on meidän homma. Se on sinun homma siellä sinun työpaikalla, siellä sinun koulu. Missä sä olet? Jumala on lähettänyt sut sinne viemään toivoa. Rakenna sinne semmoinen toivon keskus, että ihmiset uskaltaa tulla. Mä mietin sitten, että kun menee tommosen sodan runteleman kaupungin läpi ja sitten mä mietin, että minkälaisen laulun mä sitä teen. Oisahan sitä voinut tehdä semmoisen, tiettäkö, semmoisen niin kuin paatosta ja surua ja sotaa ja kyyneleitä, mutta en mä voinut. Kun kuunteli lasten huutoa siellä ja näki pyykkinaruja siellä ja näki sen toivon talon. Ja mä annoin tälle laululle nimeksi Jalla Jalla. Nimittäin meidän kuski aina huusi meille, Jalla Jalla, mennään eteenpäin, lähdetään, Jalla Jalla. Ja sitten mä tajusin, että nämä ei katso taaksepäin, nämä menee eteenpäin, Jalla Jalla. Leijuu sieraimiin, vaikka hetki sitten täällä taisteltiin. Ja vaikka luodin reijän eilisestä muistuttaa, tänään köyhä kansa kiittää Jumalaa. Taas kyllä tiellä kaikuu äänet lapsiin, ja hymy palannut on silmiin vanhusten. Ja pyykinarut kertoo elämän taas alkaneen, kun raunioista tehdään kodit uudelleen. Lapset huutaa kadulla, Jalla Jalla, hei, oisko aika mennä jo? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy vain rakentamalla ja haavatkin paranee. Kun raunioiden ymmällä Luojan tuli humisee. Hei, hei. Kun saatiin vihdoin kuntoon, seinät palaneet. Ja katollakin risti, kohta seisoo paikallaan. Kyynel silmin virret kaikki veisataan. En vielä osaa kieltä näiden ja yhä vieraat ovat kasvot siskoja. Vaan yhteinen on toivo, jonka heidän kanssaan jaan. Ja yhteinen on leipä, joka murretaan. Lapset huutaa kadulla, Jalla Jalla, hei, oisko aika mennä? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy
vain rakentamalla ja haavatkin paranee. Lapset tuutaan kadulla, jalla jalla, hei, oisko aika mennä jo? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy vain rakentamalla ja haavatkin paranee. Raunioiden yllä nojan tuulen humiseen. Jalla jalla! Mä otan ehkä jollekin vähän tutumman laulun. Tää on muuten Exitin piti julkaista uusi levy nyt tässä viime viikonloppuna, mutta jostain ihmeen syystä niin kiertue peruutettiin. Mä en ymmärrä miksi. Ja niin siinä kävi sitten, että levy julkaistaan keväällä. Mutta jalla jalla julkaistiin viime viikon perjantaina, että jostakin Spotifysta sä löydät se, jos haluat käydä kuuntelemaan. Pikkasen esimakua sitä Exitin tulevasta. Keväällä meillä olisi sitten tarkoitus saada vähän enemmän lauluja maailmalle. Toinen tämmöinen särkyneiden paikka. Tämä on vähän vanhempi laulu. Tämä on Ilembula. Tämä on siellä Tansaniassa. Siellä oli suomalainen lähetyslääkäri, joka on jotain 30 vuotta antanut elämästään maailman köyhimmille. Ja mä oon lukenut jotakin hänen kirjojaan ja mä suurella mielenkiinnolla menin katsomaan. Ja kyllä siellä aika hiljaista poikaa oli, kun katseli sitä köyhää sairaalaa keskellä erittäin vaikea AIDS-aluetta. Afrikka on vähän erilainen. Ajatelkaas, nyt täällä korona on niin iso juttu läpi maailma. Ilman koronaakin malariaan kuolee joka vuosi 1-2 miljoonaa ihmistä. Ja sillähän ei tehdä mitään, koska se ei yllä Euroopassa. Ne on tämmöisiä merkillisiä juttuja, joita välillä miettii. Siellä tämä suomalainen lähetyslääkäri näytti sitä sairaalansa. Mä muistan, kun me käveltiin siinä pihalla ja pieni poika tuli vastaan. Leena pysäytti tämän pojan, halasi sitä poikaa, kuunteli sen sydäntä ja silitti tukkaa. Poika lähti iloisesti hymyille jatkaa matkaansa. Leena nousi pystyyn ja katsoi meitä suomalaisia ja sanoi, tämä poika sai AIDSin äidiltään syntymälahjan. Toinen keuhko on mennyt jo. Kohta me menetämme koko pojan. Minä katsoin pienen pojan perään, eikä tuntunut hyvältä. Mutta siitä mä olin onnellinen, että se pieni afrikkalainen poika sai lyhyen elämänsä viimeiset päivät viettää Leenan sairaalassa. Joku oli tullut jostakin kaukaa, jotta voisi ottaa syliin ja silittää AIDSiin kuolevan pienen pojan päätä. Siitä on kyse he joulussakin. Joku tuli jostakin kaukaa, jotta voisi rakastaa. Toisen maailman ääneen minä herään.
matkan kesken jo jääneen taas aloitin. Voima piiloutuu heikkoon, arkaan pienen ja hauraaseen. Valo pukeutuu varjoon, kipun ja köyhyyteen. Toivo kylvetään multa, kanssa uskon ja kaipauksen. Taivas kumartumaan, vain tiennä rakkauden. Vain tiellä rakkauden, eivät siirtyneet vuoret. Jotain liikahti kuitenkin, hiljaa murtuivat kuoret, joita sieluuni kasvatin. Syttyi sirpaleet soimaan, kieli mykkä sai sävelen. Siihen Jumalan voimaan tartun kiinni kuin janoinen. Toisen maailman ääni on niin hiljainen. Tahdon painaa vain pääni ja kuulla sen. Voima piiloutuu heikkoon, arkaan pienen ja hauraaseen. Valo pukeutuu varjoon, kipun ja köyhyyteen. Toivo kylvetään multaan, kansan uskon ja kaipauksen. Taivas kumartumaan, vain tiellä rakkauden. Vain tiellä rakkauden. Vain tiellä Jeesuksen. Me otetaan pieni rukousjuttu kohta Rikun kanssa, mutta mä haluaisin laulaa teille semmoisen laulun, jonka mä tein kuorolle. Tämä oli pikkasen ennen koronaa, taisi olla viime vuoden lopulla. Tämä on jotenkin näitä aikoja varten. Laulu on nimeltään. Näitä aikoja varten. Me tehtiin tästä helmikuussa levy Et cetera -kuoron kanssa. Ehkä tiedätte kuoron, sen kanssa me kierretään majataloiltoja pitämässä. Otetaan Ilkka Puhakka mukaan ja muita ja kuljetaan sitten ympäri Suomea. Meillä levyjulkaisuuskiertue suunniteltiin huhtikuulle, erittäin huonosti suunniteltu, ihan väärään aikaan. Ja tässä nyt syksyllä sitten kaikessa hiljaisuudessa se levy julkaistiin. Mä voisin tässä kohtaa ihan nopeasti kertoa teille, mulla on tuolla jotakin levyjä ja kirjoja. Uusimpana on Et cetera -kuoron levy Näitä aikoja varten. Ja sitten sieltä löytyy tietenkin se levy, joka saattaa olla ehkä minun elämäni paras. Häikäisevän kirkas, ehkä te tunnette. Mulle soitti yksi päivä Pirkanmaan musiikkiopiston vararehtori. Ja yhtenä asiana, mitä se sanoi, että Pekka, että tämä on sun paras levy. Ja saattaa olla suomalaisen gospelin paras levy. Siihen mä en ota kantaa, mutta mä olin niin onnellinen. Pelasti mun sateisen päiväni se vararehtori. Siellä on sitä. Sitten sieltä löytyy Avaraa, Gospel Gentlemanit löytyy. Ja jos siellä on joku Israel-ihminen, niin israelilaiset laulo näitä suomalaisia lauluja levyllisen Israelissa. Voi mikä riemu ja yksi nimi ylitse muiden. Ja näitä hebrean kielellä, sitä mulla on tuolla mukana. Ja sitten kirjoista voi, siellä on vähän muutakin, kattokaa lapsillekin jotain. Kirjoista, siellä on muutama, siellä on tämä uusin semmoinen 100 laulua lauluryhmille ja kuoroille, 4-äänisiä. Sieltä löytyy. Ja
Laulu on kirjan nimeltään Anna sydäntemme soida. Ja sitten siellä on se keikkamiehen hartauskirja. Onko tuttu? Mulle yksi äijä tuli kerran konsertin jälkeen sanomaan, että mä oon käynyt niin paljon sun konserteissa, että nykyään mä en enää tule kuuntelemaan niitä lauluja. Mä kysyin, että mitä? No sä tuut kuitenkin. Miksi sä tuut sitten, jos et sä tuu lauluja kuuntelemaan? Mä tuun kuuntelemaan ne tarinat laulujen välissä. Sun pitää tehdä niistä kirja. 10 vuotta mä mietin tätä hienoa ideaa ja sitten mä väänsin siitä keikkamiehen hartauskirja. 100 pientä tarinaa. Semmoisia kummallisia, outoja ja ihmeellisiä pieniä tarinoita. Niitä mulla on siellä. Käy katsomassa ja joulukin on tulossa, niin ei tarvitse kauempaa sitä etsiä. Mutta voit ihan rauhassa kävellä ohikin. En suhtu. Tämä laulu näitä aikoja varten. Mä haluan, että sä tämän laulun aikana mietit omaa elämääsi. Tiedätkö, me tunnetaan Martin Luther King, me tunnetaan Dietrich Bonhoeffer, joka teki se hienon virren siellä keskitysleirillä, hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Me tiedetään äiti Teresa, joka jätti hyvän elämän ja antoi sen maailman köyhimmille. Ne on semmoisia uskon sankareita, no onhan siellä Lutherit ja on siellä monet muut. Mutta mä kysyn, missä ne on tänään? No sä sanot, että no, ne on jo perillä, kyllä. Mutta mä vähän täsmennän, missä ovat tämän päivän Lutherit, äiti Teresat ja Dietrich Bonhoefferit? Mä annan sulle vastauksen. Mä en tiedä, onko avi sitä kieltänyt. Todennäköisesti ei ole. Mutta jos turvavälit on, niin sä voit vilkuilla ympärillesi. Eikö se ole ihan sallittua? Joo, rikunnen nökkä. Vilkuille ympärilles. Siinä on tämän päivän äiti Teresa, Martin Luther King, Dietrich Bonhoeffer. Siinä ne on. Hei ystävät, ei me voida ajatella, että joku Martin Luther King tulisi takaisin ja hoitaisi tämän päivän ongelmat. Tämä aika on meidän aika. Me ollaan näitä aikoja varten. Ja mä rohkaisen sua, kysy Jumalalta, onko minun käteni, jalkani, sydämeni Jumalan suunnitelmassa. Voiman me saamme. Mä kuuntelin radiosaarna ja mä opin sieltä aivan mahtavan ajatuksen. Kutsu on voimassa ja voima on kutsussa. Pitäkääpä mielessä. Kyllä. Näitä aikoja varten. Kuunnelkaas. Sukupolvi täällä yksi kerrallaan on ennen meitä käynyt polkuja. Kuinka kauan ovat isät taistelleet ja kuinka paljon äidit rukoilleet. Nyt alla saman näitä aikoja varten meidät kutsuttiin. Muurin aukossa seisomaan tähän kaupunkiin. Toivon ainoan tähden koko maailman nähden. Nyt meidän vuoromme on kantaa ristin lippu. Sankareita täällä harva meistä lie. Liian rankka tuuli on ja tie. Mutta enemmän kuin mitään kaipaamaan.
sydän rakastaa. Nyt alla saman auringon, ohi kiitämpän tuokion, mekin saamme laittaa likoon kaiken, mitä on. Näitä aikoja varten meidät kutsuttiin muurin aukossa seisomaan tähän kaupunkiin. Toivon ainoan tähden koko maailman nähden. Nyt meidän vuoromme on kantaa ristien lippu äärimaan. Kuka muu voisi mennä? Jeesus tahtoo antaa armoaan ja rakkautta näitä aikoja varten. Näitä aikoja varten. Katsooko hän vielä ikkunastaan vain nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palaavan? Lausuuko hän vielä syytetylle armahdetaan tänään kahdestaan? Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain, jäljelle jää. Huomaako hän, kuinka kaiken tuhlaa? Näkeekö sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullessaan kotiin uudestaan? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain, jäljelle jää. Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään. Ennen kuin lauletaan viimeiset laulut, niin
Mä haluan laulaa teille vielä yhden pienen uuden laulun. Tässä hommassa tulee paljon palautetta. Mä luulen, että Rikukin on elämässä aikana nuorilta ennen kaikkea varmaan saanut paljon palautetta. Mä luen teille yhden. Meillä oli tuolla Jyväskylässä. Jyväskylässä oli tämä Häikäisevän kirkas -konsertti. Ja sieltä me aloitettiin meidän kiertue siitä ja mä sain kauhean rohkaisevan palautteen. Hei Pekka, olen 58-vuotias Jämsän äijä, joka ei aio jäädä taivaasta, jos se vain minusta riippuu. Minulle on tapahtunut elämäni aikana paljon, läheisten mielestä jopa liiankin paljon. Vajaa 5 vuotta sitten putosin katolta ja minulta murskaantui lannenranka. Ja sitä ei voinut leikata, kun siellä oli kulumaa niin paljon. Opettelin uudestaan kävelemään ja liikun nykyään ihan hyvin. Tosin kovat kivut jäi. Mennyt kesä on ollut vaikea. Joskus elämä haluaa mennyt ihan kokonaan kyynelteen mukana. Olen ollut paljon kuuntelemassa sinua. Viimeksi olin Taulumäen kirkossa Jyväskylässä. Hieno ilta. Hengen läsnäolo oli voimakas. Kiitos Jumalalle. Mutta olin sinäkin iltana tosi kipeä. Ja sinä sanoit sieltä edestä jotenkin tähän tapaan, että Jumala voi parantaa sinut vaikka sinne penkkiin. Ja tiedätkö, näin tapahtui. Olen ihan mökistynyt tästä asiasta, että Jumala minua näin kohtasi. Hän pääsi yllättämään. En ole edes paljon rukoillut, että parantuisin, koska koen saaneeni jo niin paljon. Hän jo kerran paransi minut Nokia-mission aikana. Olen tässä ollut uskon sankari kuukauden päivät ja joka päivä odottanut, että säryt alkaa uudestaan. Mutta onneksi olen pettynyt. Ei ole tullut särkyjä. On meillä hyvä Jumala ja suuri on hänen armonsa. Arvatkaa, mikä fiilis on jatkaa tehdä tätä työtä. Multa usein kysytään, että säkin oot jo ton ikäinen äijä, että miten sä jaksat vielä? Älkää kysykö enää. Kun tämmöisiä palautetta saa, niin hyvänen aika. Tämä on hienointa, mitä voi tehdä. Ja Jumala on antanut meille lahjoja, Jumala on antanut sulle lahjoja, käsittämättömät määrät. Panna ne käyttöön, panna ne jakoon. Exitin keikalla mä kuuntelin, kun pojat siellä, yleensä niillä on aika tyhmiä juttuja siellä takahuoneessa. Muistanko joku vähän niin kuin virne silmäkulmassa, niin kysyi toiselta, kitaristilta. Kosketisoittaja kysyi kitaristilta, että hei, olisitko sä mieluummin kiihtymisvaiheessa vai leviämisvaiheessa? Voi että siellä sitten naurettiin. Mutta tiedättekö, evankeliumi on leviämisvaiheessa. Ja kyllä se saisi olla vaikka kiihtymisvaiheessakin. Pääasia, että menee eteenpäin ja meitä tarvitaan siihen. Se on semmoinen tauti, että saa levitä ihan surhutta. Kyllä ne tänä päivänä jokaiselle yrittää siihenkin tautiin maskia antaa, mutta se ei auta. Tässä on laulu nimeltä Ihana maa ja mä jotenkin toivon, että sä mun osuudesta tämä. No en mä pistä pahakseni, jos se joku muukin laulu jää mieleen, mutta mä ainakin ajattelin, että tällä on kiva lopettaa. Tämäkin on laulu, jota ette välttämättä ole kuulleet. Tämä on niitä Etsiterän lauluja myös. Mutta joudutte sitten kuvittelemaan sen kuoron siihen. Ja niin ylitse vuotavan mallin.
sen. Niin kuin merien aavat, vettä on tulpilla. Katsokaa, millainen paikka on heitä, jossain odottaa. Valomaa, jossa ei kyyneleitä, eikä kuolemaa. Kuinka ihana on meidän perintömaamme, ja osamme onnellinen, sillä isämme. Ja niin ylitse vuotavan maljan me saamme, kun lahjoillaan täytti hän sen. Niin kuin merien aavat, vettä on tulpilla. Katsokaa, millaisen pöydän meillä. Armoa arjen teille, leipää elämän. Kuinka ihana on meidän perintömaamme, ja osamme onnellinen, sillä isämme itse antaa aarteitaan. Ja niin ylitse vuotavan.